Hirvi. Hampaaton läski on niin maistamassa veliks kevyt italialainen salaattikastike. Basiliskua ja perseliljaa. Otetaanpa sieltä suoja pois. Tuli vähän lyijykynämäinen tuoksu. No niin, vatkathanpa ensin. Noin. Sitten otetaan lusikka rumaan käteen ja plöröitellään. Tämä on tämmöistä geelimäistä. Aika kirkasta. No, maistetaan. Hyi. Hyi että. Tämä on varmaan pahinta salaattikastiketta, mitä on maistanut. Tuli oikein paha olo. Hyi, äläkää menkö ostamaan tuota. Hyi saakeli, mitä rontaa. Varmaan tuo heittää roskiin, tuo ei tuota pysty käyttämään. Tuo ei pitäisi edes saattia rehuja, ei kannattaisi tulla pilata. Hys, 0/5 arvosanaksi. Mutta jotta ruoka ei olisi liian herbelistä ja saa tuota makua pois suusta, niin otetaan punaista maitoa. Tekipäs se höpyä. No niin, olokaahan ihmisiksi. Se on morjes.